Morjesta. Nyt olisi vuorossa vähän Fiatin termostaattiasiaa. Elikkä Puntossahan on vakiona tämmönen termostaatti. Tämä on kateesi joku ihan perus ja tuossa nyt näkyykin 87 asteen. Näkyy tuolla noin niin Tää on ihan tämmönen perustermostaatti. Tämähän ihan normiautossaan tämmönen toimii ihan hyvin. Ja tässä ei ole mitään ongelmaa. Mutta sitten kun aletaan virittämään tämmöstä, eikä tehdä tuohon jäähdytysjärjestelmään mitään oikein kunnon parannuksia, niin lämmöthän siellä nousee sinne 100 asteen tietämille kesällä. Ja jos mä tämmöstä näin käyttäisin, niin mulla olisi koko ajan lämmöt siellä 96-100 asteen välillä kesällä. Vaikka tää on 87 asteen tämä, eli tää pitäisi alkaa avautumaan 87 asteessa. Eikä tämä ei vaan kerta kaikkiaan riitä. Et siinä on se ongelma. No, tämmösen on ratkaisu kyllä. Mulla siis on tämmönen samanlainen justiin, mutta porattu. Eli tää virtaa läpi koko ajan, mutta semmonen ei toimi näin talvella. Eli mulla on siellä lämmöt semmoisessa 70 asteessa tai jotenkin näin. Nyt näin niinku talvella. Kesällä toimii loistavasti, lämmöt on 85 tuntumassa. Mutta sitten nyt näin talvella, kun vaikka nytkin on yli 10 pakkasta, niin hyvä kun lämmöt saa sinne 70 asti ylipäätään pitemmällä ajolla. Eli siihen on ratkaisu nyt. Tai mä nyt on tämmösen löysin vinkkiä netin avulla googlettelin, niin tämmöseen sopii tämmöseen Puntoon ja moneen muuhun Fiattiin. Eli Punto ei lähdekään ole ainut, niin siihen saa ostettua tai saa laitettua tämmösen eri asteisen termostaati. Eli tämähän oli oli se 87, oli tämä. Niin tämä on kans kateesi, niin tämä on tossa näkyy. Tämä on 71 asteen. Eli jos mä nyt jos tää nyt käyttäytyy samalla lailla kuin tämmönen, niin tämä nostaa lämmöt lukemaa vajaa 10 astetta ylemmäs normiajossa. Eli tämä voisi toimia hyvin 80 asteessa tämä sitten. Ja se olisi justiin semmonen, mitä mä ite haen. No, tämähän on ihan erilainen. Mutta tossa on tosiaan tuo koodi, jos joku halutaan justiin sama ostaa. Siis tämähän ei tosiaankaan ole niinku suoraan käypäinen tänne. Mä näytän minkälainen täällä on. Elikkä tämä on nyt tämmönen kapistus. Ja tämähän siis ei mitenkään ole samannäköinen kuin tämä. Niin kuin varmaan tästä nyt huomaakin, että nämä ei ole niinku yhteen sopivat. Mutta tämän saa esimerkiksi, tämän saa purettua ehjänä tämän. Tässä on vaan tämmönen jousi, mikä sitä pitää paikallaan. Se voi täältä taittaa tai painaa ja samalla kääntää. Niin näin me saatiin tämä purettua. On tänne nyt näin ylimääräiset osat. Sitten täällä on tämä itse termostaatti. Tämmönen osa. Se tuli tuonne vaan. Elikkä me tämä tästä vaihdetaan. Ja vaihdetaan nuo jousekin samalla. Tämä tässä on nyt siinä niinku se idea nyt tälle päivälle. Elikkä me tämä osa vaihdetaan tuonne sisälle. Elikkä meidän pitää saada tämä tästä hajotettua. Elikkä tässä ei ole semmoista pikapainohommaa, vaan tämän pitää tosiaan hajottaa tästä tämän näin. Että me saadaan purettua tämä termostaatti. Mutta mä
teen sen ja jatketaan tätä näin. Että mä katkaisen tästä vaan. Katkaisen varmaan tästä vaan tuo toisen näistä jaloista, niin päästään sitten jatkamaan. Ja katsotaan sitä kohta. No joo, mä poikkasin nyt tästä toisen jalan. Eli se on nyt tämän näköinen. Ja mitä saa tonne tämän laitettua. Eli nyt pitäisi tästä vaan ihan lähteä helpostikin. Joo, eli sen sai tästä vaan väännettyä näin. Niin tässä on nyt tämä jousi. Tässä on uusi, tai tässä on niinku vanha jousi. Ja tää uusi on paljon lyhkäisempi ja kevyempi. Eli tuokin varmaan vaikuttaa jotakin. Joo, mutta katsotaanpas nyt miten tää hoituu. No niin, nyt tämä on täällä nyt irti. Eikö mitä saa tämä tätä seuraavaksi sitten pois. Se on niinku tuolla kiinni. Tästä pitää vääntää vaan jollakin. Mulla on tässä onneksi työkalu juuri käden ulottuvilla. Eikäs tuolta pitäisi vähän saada väännettyä. Että me saadaan tuo tämä täältä irti. No joo, mä nyt saisin tästä irti. Tämä tosiaan ton toisen vaan tästä näistä jaloista poikkasin ja tuon väänsin tuolta auki tuon homma. Sitten mä vähän tätä saa jatkettua. Eli näissä nyt oli tämmönen pikkunen ero. Elikkä ne on hieman eri mittaiset nämä palaset, eli näissä on niinku tämmönen mittaero. Eikä mun piti tehdä nämä tapit yhtä pitkiksi. Se oli suurin piirtein niinku näin. Niin. Se tapeista piti tehdä yhtä pitkät. Eikä mä tätä vaan lyhensin, se oli niinku tämmönen kärki tässä alun perin. Mutta mä otin sitten jonkun puoli senttiä tai jotain 4 milliä tai jotakin pois tuosta kärestä. Että mä sain tehtyä tästä oikein mittaisen tähän osaan. Sehän menee tuonne reikään. Tai sitten olisi tehnyt pisemmän reijän tonne vaan. Lisää upotusta, mutta nyt tämä menee tänne nätisti. Tämä ei muuten mennyt tänne. Ja nyt se sopii tänne nätisti. Samalla lailla kuin tämä vanhakin. Tässä nyt on semmonen ero vaan, että tässä on tämä kumi tän ympärillä. Ja tää uusi on metallinen. Et eipä siinä nyt varmaan ole mitään merkitystä kumminkaan loppupeleissä sitten siihen hommaan, että miten tämä pelittää. No mutta sitten seuraava ongelma oli tämän osan kanssa. Eli tämä ei mahtunut tästä alun perin läpi ollenkaan. Mä tein siihen isomman reijän sitten vaan, kun siinä oli tämä on huomattavasti pienempi tämä. Tai on huomattavasti ja huomattavasti. On siinä ainakin milliero tästä näin. Niin. Piti vähän isontaa tätä reikää tästä. Kun tässä oli näin paljon isompi tämä reikä, niin mä tein tähän nyt suurin piirtein saman kokoisen reijä tähän osaan. Elikkäs tämä vaan kasataan yksinkertaisesti näin. Eli tämä tökätään tänne. Noin. Sitten mä otan tästä. En tiedä kummalla jousulla mä otan kasaa, pitää aina kokeilla. Tässä on tämä alkuperäinen jous, on tämä. Sitten tässä olisi tämä
Tämän mukaan on tullut jousta tämän uuden termostaatin mukana. Mutta mä nyt testaan kumminkin eka tätä paksumpaa jousta tähän. Kun tämä kumminkin sopii tähän paremmin. Tää paksumpi jous. Eli tämä vaan paetaan tästä. Samalla lailla miten me otettiin pois, niin tämä uusi laitetaan tänne. Ja se on sitten valmis. Kattaa vaan katsoa, että tuo joustos on keskellä. Nyt se olisi siellä ja nyt se pitäisi toimia aivan. Sitten mennään testaamaan vaan, että millä lämpötilalla tämä nyt aukeaa. Mulla on tää tämmönen perustuta. Tämmönen kätevä lämpötilamittari. Lähdetään tällä testaamaan. Infrapunalämpömittari. Kokeillaan tosiaan tällä nyt se. Lähdetään keittämään vettä tai lämmittämään ja katsotaan milloin tää lähtee avautumaan tästä. Eli tämä tästä lähtee liikkeelle. No joo, täällä meillä on tämmöset testit pikkuhiljaa täällä menossa ja lämpötila näyttää nyt 67 suurin piirtein. Eikä ole vielä mitään tapahtunut. Ollaan erittäin lähellä 70. Enkä oikein nähnyt vielä mitään muutosta. Aika olla 7.2. Se näyttäisi ainakin äkkiseltä olevan vielä täysin ummessa. Nyt sitä ainakin tuli No joo, nyt se alkaa avautumaan. Joo. Elikkä noin 7.5. ...75 astetta. Niin se alkoi avautumaan. No joo, eli tää avautui täysin nyt tämmöisessä jossain 85 asteessa, nyt on yli 90 jo, mutta tästä jo näkee, että tuo jousi ottaa täältä vastaan jo tätä avautuvuutta. Ja nähdään tästä, että se on niinku tuosta nähdään, että se on niinku aika lailla tälle tasalle asti avautunut tämä meidän termostaatti. Aika lailla tuossa tasalla on nyt. No tuo jousi nyt ottaa vastaan, eli me pitää vaihtaa tähän seuraavaksi se toinen jousi. Kokeillaan sitten uudestaan, että miten tää vaikuttaa.
Näin se tässä pikkuhiljaa nyt sulkeutuu. Erittäin hitaasti, mutta varmasti. Näköjään tosi hitaasti menee kyllä tää sulkeutuminen tällä. Tästä ulkokuoresta ei vaan sitä lämpötilaa varmaan näe niin tarkasti, että millainen se oikeesti on. Laitetaan tähän se toinen jous nyt ja katsotaan, että miten sillä pelittää. No joo, mä vaihoin tonne tän 71 asteen termostaatin jouse, ja tämä alkaa avautua jo 5 asteessa. Se on ton verran auki jo. Nyt on 5,7. Eikä tämä ei niinku todellakaan toimi tällä jousella. Tajausta siis ei voi käyttää, eikä siihen on pakko laittaa tämä vahvempi jousi. Se on aivan pakko laittaa tuonne. Saa nähdä miten tää pelittää. Mä lyön tän tonne kiinni. No joo, nyt on lämpöt niinku paljon asiallisemmat. Tarkka luku näkyy tuolla. Se on tuo 75 astetta. Elikkä tämä termostaatti on nyt sen, oliko se nyt 71 asteen vai minkä on, niin tämä on varmasti hyvinkin lähellä sitä oikeeta. Nyt on autokin niinku huomattavasti lämpöisempi kuin mitä oli ennen. Se oli ennen tuossa ton viivan, mikä tuossa näkyy, niin sen alapuolella, nyt on se yläpuolella kumminkin. Niin on se nyt paljon parempi tämä lämpötila nyt. 7,5 se näyttää nää normiajoissa ja ennen se oli siinä 6,5 tuntumassa tai siellä, tai 70 kävi parhaimmillaan. Niin nyt on kumminkin 7,5, niin on tänään nyt paljon puhkaampi ajaa tämä auto nyt. Huomattavasti lämpöisempää ilmaa tulee. Kyllä on hieno keli ajella täällä. Aurinko paistaa ja 10 pakkasta. Hyvin lämmöt tuolla pysyy vieläkin on siellä 7,5. Ihan toimiva patentti tämä kyllä oli. Tää termostaatti. Eikäs jos joku innostuu tekemään kyseisen modifikaation, niin tässä on tää tuotekoodi vielä. Tuotenumero. TH 00171G1. Ja tuo meinaa 71 astetta, tuo 71 tossa. Mut se oli se juttu vaan, että tän mukana tulevaa jousta ei voinut käyttää, koska se termostaatti avautui liian aikaisin. Elikkä tämä jous, mikä tästä tuli mukana, niin tämä on liian löysä. Tai liian lyhkäinen tai liian löysä, tai mitä se nyt ajattelee. Eikä tätä ei kannata käyttää. Sitä kannattaa mieluummin käyttää sitä alkuperäistä jousta. Tämähän tästä nyt joutui hajottaa, mutta se nyt oli pieni murhe. Ja tätä osaa, niin tuota tappia tosta piti pikkasen lyhentää joku, olisiko 3-4 milliä tai jotain semmoista luokkaa, että sai mahtumaan sinne. Tää oli mukaan nuo tiivisteekin, mutta me päästään niitä kyllä mihinkään tarvita. Mutta juu, semmonen -10 asteessa oli jäähdytysnesteen lämpötila 75 astetta, eli ihan soppelisti toimii tämä nyt. Paljon paremmin kuin se mun oma aikaisempi patentti.
No juu, eipä muuta tällä kertaa. Morjens.